Opintojaksoille ilmoittautuminen tapahtuu Vinhan kautta ja täältä näyttää Vinhan pääsivu. Vinhaan päästään nettiselaimella osoitteessa vinha.tamk.fi. Ilmoittautumiset tehdään ilmoittautumisen toteutukseen linkin kautta. Ja tällä hakutoiminnalla voidaan hakea eri tavoin erilaisia toteutuksia. Jos edetään tietyn ryhmän mukana, voidaan ryhmän ja luokkakoodi kirjoittaa tähän kenttään, esimerkiksi 16i112a, ja painetaan hae-painiketta, jolloin avautuu kaikki kyseiselle opetusryhmälle avoimet ilmoittautumiset. Tässä voidaan valkata, mihin halutaan ilmoittautua. Ja jos ilmoittaudutaan kaikkiin opintojaksoihin, niin klikataan kaikki aktiiviseksi ja painetaan vielä tätä vahvista-painiketta. Toinen vaihtoehto on hakea tiettyä opintojaksoa vaikka nimen perusteella. Kirjoitan tähän opintojakson nimi, vaikka mekaniikka, jolloin Vinha hakee kaikki opintojaksot nimeltä mekaniikka, joiden ilmoittautuminen on tällä hetkellä auki. Löytyy näin monta mekaniikan opintojaksoa, mutta mistäpä sitten tiedetään, että mikä on meille sopiva mekaniikan toteutus, niin silloin pitää siirtyä opinto-oppaaseen ja hakea sieltä sama opintojakso. Ja pitää hakea vielä meille sopiva toteutusryhmä ja siitä eteenpäin vielä katsoa, että mikä on tälle ryhmälle suunniteltuun toteutuksen toteutusnumero, eli nyt tässä on tuo 3064. Niin siirrytään takaisin Vinhaan, eli 3064. Voidaan klikata sitä vielä auki. Ja täältä löytyy haluamamme ryhmätoteutus. Mennään takaisinpäin, niin voidaan se napata aktiiviseksi ja painaa vielä vahvista-painiketta, jolloin ilmoittautuminen menee perille oikeaan toteutusryhmään.